Tervetuloa Suomen halvimman matkailupodcastin pariin, jossa matka on päämäärää tärkeämpi. Tämä on Matkakuumetta podcast. Marokon päästä Henkka. Ja Suomesta Joonas. Mikäs meillä on tänään meininki? No ihan hyvin. Nyt ollaan täällä kuolleksenikaan en kyllä muista kaupungin nimeä, nämä on niin hirveän vaikeita nämä marokkolaisten kaupunkien nimet, mutta tässä nyt on 9 päivää oltu Marokossa ja onhan tässä ollut tilanteita jos jonkun näköisiä. Että... Eli sä lähit sieltä Malagasta liikkeelle bussilla ja päädyit Marokkoon ja nyt sä oot ollut siellä 9 päivää. Joo, täällä me ollaan bussilla nyt 9 päivää kierrelty ja on kyllä ollut ihan mielenkiintoista settiä, kun on itselle ihan täysin uusi maa ja oikeastaan uusi kulttuurikin, niin ollut kaiken näköistä säätämistä ja elämyksiä ja kaikkea siltä väliltä. Eli siis bussimatka, viikko 1 Marokko. Ja nyt sä oot ollut siis pelkästään Marokossa. Joo, ollaan pari päivää tässä vielä ja sitten mennään tuonne kiistelyn Länsi-Saharan puolelle sitten seuraavaksi. Et jutellaan seuraavassa jaksossa sitten seuraavista meiningeistä Länsi-Saharassa ja mahdollisesti myös tuolla Mauritaniassa. Ai missä mä käytän VPN? No, ensinnäkin kun mä oon netissä, mä en halua, että kukaan saa tietää, mitä mä siellä teen. Toiseksi, kun mä menen jossain, mä haluan pystyä katsoa ihan minkä maan vaan suoratoista palvelutarjontaa, ihan mistä päivää maailmaa tahansa. Meillä on tuossa videon alla linkki tosi hyvään tarjoukseen Surfsharkin VPN. Suosittelen, käytän sitä itsekin. Kanavan tukijäsenenä saat kaiken materiaalin ilman mainoksia, olet mahdollistamassa jatkuvaa sisällöntuotantoa ja pääset meidän kanssa hengailemaan Discordin tukijäsenet kanavalle. Linkki Patreoniin löytyy videon tiedosta. No, ei mitään, lähdetään purkaa. Mulla ei niinku mitään hajuu Marokosta, joten jos se ei haittaa, voidaanko me vähän käydä läpi tälle aikajanassa, että mitä sä oot siellä oikein tehnyt ja miten tää reissu nyt siihen asti on mennyt. Et miten te nyt ensinnäkin päädyitte, millä te menitte Marokkoon? Ei mun mielestä siitä ihan siltaa mene kuitenkaan Epsaniasta sinne Afrikan puolelle. Joo, ei me. Me hypättiin tuolta Espanjan Torremolinoksesta tosiaan bussiin ja ajeltiin sinne satamaan sitten sinne Gibraltarin länsipuolelle ja sieltä sitten lastettiin bussi laivaa ja kaikki matkustajat kyytiin ja sehän olisi melkein kuin olisi Tallinnan laivalla ollut, että sieltä löytyi tax-freetä ja löytyi buffettia ja oli suurin piirtein sama pituinenkin kuin stadista Tallinnaa, että semmoinen parin tunnin setti ja siellä saatiin passit leimattua laivassa suoraan, ei tarvinnut sitten satamassa jonottaa mihinkään immigrationia tai muuta, että niinku teknisesti ottaen mehän oltiin jo Marokon puolella niinku passileivojen mukaan ennen kuin laiva oli irronnut edes satamasta niinku liikenteeseen. Okei, no mutta sentään se on ihan näppärä systeemi silleen. Millainen se lautta oli? No siinä, siis niin kuin tuossa totesin, niin melkein kuin olisi ollut niin kuin Tallinnan laivalla. Että toki disko sieltä puuttu, mutta siis sieltä sai bissejä, sieltä sai safkaa, kunnon buffettimeininkiä ja sieltä löytyi tax-free, mistä sai viinaa ja röökiä ja kaiken maailman makeisiin sun muuta. Ajalle, niin siellä on kaikki safkat ja kaikki. Ei mun mielestä viimeksi kun Tallinnan laivalla käynyt sen 2 tunnin reissun tuosta Lahden yli, niin ei sielläkin missään buffeteissa olla käyty. Että kyllä toi kuulostaa aika pröstä. Joo, se oli kyllä kieltämättä ihan mukava tapa matkustaa kyllä Lahden yli. Ja ei se ollut paha hintainenkaan, se oli joku 30 per lärvi, että sitä mä en tiedä mitä se auto maksoi, kun sen hoiti sitten kuskisen autonmaksu ja kaikki paperihommat siihen, mutta se oli joku 30 lärvi suurin piirtein, että se oli ihan jees. Se buffetti oli jotain 15 tekee ja en käynyt viinaa eikä röökiostoksilla, että niistä en osaa sanoa, että 2 euroa maksoi, kun yhden Estrellan join siinä matkan aikana laivan pubista, niin se maksoi suurin piirtein pari enkeä. Ei ihan hyvä setti. Niin paitsi tietysti erona normaaliin Suomen ja Tallinnan väliseen lauttaan, että siellä oli ördääviä, erittäin huonokuntoisia suomalaisia kaatulevat viittinpoikin käytäviä. Vaikka se olisi se 2 tunnin matka yli. Joo, niitä ei ollut kyllä ollenkaan. Ja me taidettiin itse asiassa suomalaiset vielä olla ainoa, jotka siinä pisti bisseksi siinä matkan aikana, kuinka yllättäen sinällään, mutta. No siis pitäähän sitä vähän viedä kulttuuriin niin kuin muuallekin, kun on kerran liikkeellä. Mutta siis mihin te sitten päädytte? Mikä kaupunki se oli? Me tultiin Tangerin puolelle sitten tuohon Marokkoon ja siinähän se show sitten oikeastaan vasta alkoikin, että saatiin bussi siinä laivasta ulos ja
porukka laivasta tulos. Ensinnäkin me jouduttiin tulla jostain syystä sieltä niin autokannen keulan kautta. Mulle jäi vähän niin kuin hämäräksi, että minkä takia me käveltiin sieltä tulos. Ja siellä oli sitten ensimmäisenä oli vastassa poliisi, joka tarkasti totta kai, että kaikki oli ottanut leimat sieltä laivalta, että kukaan ei tullut ilman leimaa. Ja sait bussimaihin ja sitten oltiin niinku melkein silleen, että oliko tämä nyt näin helppo tämä homma, että päästäänkö tästä vaan niinku ajamaan satamaportista ulos, mutta sitten se show oikeastaan vasta niinku alkoikin, että sitten siinä joku satamaduunari tai joku sanoi, että seuratkaa häntä ja sitten ajeltiin sinne hallille, sinne vastaanottoaulaan tai sinne terminaaliin ja matkustajien kohdalta se meni ihan hyvin, mutta sitä mä en tiedä mikä siinä niinku bussin kanssa sit kesti, mutta siellä me kylmässä vastaanottoaulassa sitten odoteltiin noin 4 tuntia sitä, että bussi pääsi tullista läpi, että matkustajat ja kaikki kamat kyllä ihan jees, mutta sitä mä en tiedä, mikä siinä bussin kanssa kesti, eikä vissiin oikein ketään muukaan oikein tiennyt, että jotain vissiin jotenkin paperin kanssa tai hässäkkää oli, mutta mitä se hässäkkää oli, niin se ei vissiin oikein ikinä selvinnyt. Ja mihin aikaan, tai siis 4 tuntia on mukava aika tietysti ottaa mitä vaan, mutta oliko tämä silleen ihan päiväsaikaa kuitenkin? No olisi ollut edes päivällä, mutta kun se oli keskellä yötä lähestulkoon, että se oli jotain, no ensinnäkin totta kai espanjalaisen tyyliinhän se lähti se lautta niin kuin 1,5 tuntia myöhässä. Eli se lähti joskus 8:30 aikaa, sen piti lähteä 7 muistaakseni. Ja me oltiin sitten siinä, mitä se kello oli, jotain 10:30, kun me oltiin Tangerissa. Ja mun mielestä se oli jotain 2,5-3 pintaa, kun me päästiin sitten lähteä sieltä niin kuin terminaalista sitten menee. Okei. Eli tämmöistä El Mañana asennetta tarvii omassakin reissaamisessa, vaikka enää se on Espanjan puolella. Joo, kyllä siinä voi sanoa, että siinä kyllä kun Tangerissakin kuitenkin tai Marokossakin on kuitenkin talvi tähän aikaan vuodesta ja sitten oli semmoinen lämmittämätön periaatteessa niin kuin lauttaterminaalityyppinen hässäkkä, missä ei ollut mikään auki, ei saanut edes vettä mistään. Niin voi sanoa, että siinä meinasi kyllä niin kuin ajoittain olla vähän ehkä huumorin lopussa. Ja mihin helvettiin sä oikein oot lähtenyt? No, mitäs sitten? Te pääsitte nyt kuitenkin sinne, Dösa pääsi siitä läpi, ja sitten se reissu nyt alkoi siellä Tangerista Marokon päässä. Mitä sitten, mikä oli seuraava etappi? No itse mulla on pakko mainita vielä tässä näin, että kun me oltiin siinä satamassa vielä, me käytiin vähän pyöriä siinä parkkipaikalla, niin siellä oli semmoinen pieni marokkolainen mies, joka hyppi sieltä, niin yritti sieltä, kun siinä oli semmoiset niin tavallaan verkkoaidat siinä niin parkkipaikan ympärillä, niin se yritti sieltä niin kiivetä yli ja myydä meille SIM-kortteja. Niin se oli semmoinen ihan pieni hauska sivuvivahde siitä, mutta ei siinä sitten mitään, me ajettiin Tangerin keskustaan ja osa jengistä oli sitten varannut hotelleita, ei ollut kaikki, mutta osa ja suurin osakin sit näistäkin hotelleista, niin oli semmoisia, että respa ei ollut auki 24 tuntia vuorokaudessa ja kello oli ehkä siinä vaiheessa 2:15 aamuyöllä, kun me päästiin sen Tangerin keskustaan. Ja no ei siis mitään, lyötiin auto sivuun ja ruvettiin ihmettelemään siellä niin ihan kesken lyötä, että mihin sitä päästään nukkumaan ja näin. Ja no sitten siihen tuli sitten poliisi. Mitä? Teillä ei siis ollut mitään pläniä, että mihin te menette? Ei meillä ollut hirveästi planeja siinä, kun ei tiedetty, että päästäänkö maihin ja koska päästään ja muuta, niin siinä oli planit vähän tekemättä. Extempore. Hei, lähdetään nyt Dösällä tuonne Tangeriin. Ihan samat. Kyllä me sieltä joku mesta löydetään. Eikö kaikki mene putkeen? Joo, ja sitten me löydettiin yksi hotelli, mihin jäi, niin siitä löytyi joku 3 tai 4 vapaat huonetta, mä en muista, ja siihen jäi osa porukkaa jäi siihen. Ja sitten kun jengi oli pakkautumassa sinne hotellille, ketkä halusi jäädä siihen, niin sitten poliisit tuli siihen meidän bussin taakse auton kanssa. Ja sitten oltiin silleen, että mitähän nämä nyt haluaa, että kuitenkin sanotaan näin, että ehkä lähtökohtaisesti voisi olettaa, että Marokon poliisi on vähän korruptoitunut. Niin sitten oltiin siinä vähän silleen, että joo, että mitähän nämä nyt haluaa. Ja hirveästi ne kaikkia kyseli, että monta teitä on ja kaikkea ja missä te meinaatte majoittua. Ja sitten se rupesi se poliisi selittää, että he voi niinku näyttää joku turvallisen parkkipaikan, että kun jengi haluaa, niinku, me näkee eurooppalaisen bussin kilvet, niin saattaa tyyliin haluta niinku mennä sinne bussiin jemmaan ja kaikkea, kun ne luulee, että ne pääsee Eurooppaan sillä Dösällä ja kaikkea tuommoista hommaa. Niin. Mutta ei siis... Meinaat mennä bussiin jemmaan? No siis bussin pohjaa tai käytännössä siis mihin tahansa, mihin ne niinku pääsee. Ja Siis onko bussissa pohjassa tai semmosia jemmapaikkoja? No ilmeisesti niitä sitten on, että Mutta siinä sitten ei se sheriffit sit osoittautui ihan kunnialliseksi lainvalvojiksi ja ne rupesi siis soittelemaan hotelleet läpi ja saatiin sitten kaikille sit majapaikat ja sitten näytti ne sheriffit vielä siitä bussille sitten paikan, että mihin voitiin bussi viedä.
ja sillä, niin kuin, että se oli ihan vartioitu mesta ja kaikki. Että varmaan joku niiden friendin mestatyyliin, mutta niin kuin sillä, että ne tiesi kuitenkin paikan, mihin se pystyi viedä. Ja siellä oli vartijat 24 tuntia vuorokaudessa paikalla ja tolleen. Että sai bussi olla sit siellä ihan rauhassa. Okei. Ottiko ne mitään maksua tästä niin kuin oikein hyvän mestan löytämisestä ja tästä jeesistä? Ei pyytänyt siis mitään rahaa. Et sitä me niinku oikeastaan, no mä olin siinä vaiheessa jo, mä olin aika viimeisenä siinä bussin kyydissä, mutta siitä lähti sitten toi meidän kuski Jani ja viihdepäällikkö Tuomas, niin lähti sitten viemään sitä bussia sitten vielä sinne parkkipaikalle, kun oli kaikille löydetty majapaikat ja muuta, ja mä olin sitten jäänyt siihen tsekkaan sitä hotellia meille ja muuta, niin sitten Tuomas tuli ovesta sisään, ja se oli ihan, että ei ne halunnut mitään fyrkkaa, että Tuomas sanoi, että jopa vähän miettiä, että olisiko pitänyt vähän tippiä heittää, mutta ei ne vissiin ollut oikein niin suostunut ottaa tai jotain, että en mä oikein tiedä mikä se keissi siinä oli, mutta siis ei halunnut siitä yhtään mitään siitä niin koko palveluksesta, että ja yksi niistä 3 puhui jopa ihan siedettävää englantiakin, että pystyi niin jopa kommunikoimaan, että se oli ihan niin positiivinen kokemus jäi kyllä marokkolaisista poliiseista kyllä siinä kohtaa. Yllättävää on just toi, että todellakin odottaisi, että siellä olisi niin kuin heti käsiojossa ja vihjailtaisi, että joo, että jos ette tuu tänne mun näyttämään mestaan, niin voi olla, että sille teidän rakkaalle bussille käy jotain kummallista. Sehän niin kuin siis hyvin kyttiin siellä ja jotenkin siisti miettiä, että ei niinku. Ja se on mukava tulla osaksi vääräksi näissä, että jos kelaa, että on hirveästi korruptiota tai edes vähän sitä ja sitten niinku ei olekaan, vaan se tietysti positiivinen yllätys. Joo, todellakin kyllä. Ja sitten se, että kun seuraavana päivänä, kun saatiin se alkushow siitä pois, ja myös Tangerissa oltiin 3 yötä, niin sieltä kyliltähän taas sit löytyy kaiken maailman niinku huijaria ja koijaria kyllä niinku senkin edestä, että onneksi oli tullut tutustuttua vähän aiheeseen etukäteen, että mitä kaikkea ne voi yrittää, niin osasi sitten vähän väistellä pahimpia niin sanotusti. No kerro vähän siitä, mitä nyt sitten muutama päivä siellä huijareita, mitä sä touhusit? No siis me pyörittiin siinä vanhassa kaupungissa ja pääsääntöisesti ja käytiin sitten katselemaan muun muassa, mikähän se oli, oliko se oli USA:n ensimmäinen kiinteistöhankinta ulkomailta muistaakseni löytyy Marokon Tangerista, niin käytiin siellä ja mä kävin siinä ihan poseeraamassa sen pöydän takana, kun missä ei ollut kylttäjä, ei saa istua, niin no mehän tietenkin otettiin sitten neuvosta vaari ja mentiin siihen niin, että siinä oli jenkkilippu ja Marokon lippu ja siitä löytyy Vetsi Instagramista löytyy kuva, niin siihen mä istuin sitten pöydän taakse ja otettiin siinä vähän selfieitä ja sitten me pyörittiin siellä vanhassa kaupungissa, tosiaan mä olin siellä eksyksissäkin monta kertaa ja väisteltiin niitä huijareita, että siellä on kaiken maailman tämmöisiä niinku mukamas matkaoppaita tämmöisiä, jotka aina yrittää neuvoa sua jonnekin ja puoliväkisin tuppautuu kylkeen ja aina haluaa näyttää sulle joku hyvä mesta ja sitten kun ne on mukamas vienyt sut jonnekin, niin vaikka ne jos edes vienyt sua yhtään mihinkään, niin saattaa muutaman minuutin kävellä sun vieressä ja sitten ne on käsi ojassa sen jälkeen, että hei, että tarvitsisi vähän palveluksesta rahaa ja kaikkea tämmöistä, mutta kyllä niistäkin pääsee eroon, kun sanoo vaan, että en mä sulle maksa mitään, että en mä ottaisi mitään palvelua nyt tilannut. Niin tämmöisiä. Ja sitten totta kai kun tuli live-striimejä tehtyä jonkun verran kuljettua selfieitä Kepin kanssa siellä, niin sitten oli vähän väliin joku oli, että hei, että sä kuvasit häntä ja tänne rahaa ja kaikkea tämmöistä, mutta ihan hyvin siitä selvittiin, että pienien kommelluksien kautta. Niin, että sillä jokainen yrittää nyt jotenkin edes syötä. Joo, kyllä siellä turistista yritetään kyllä hyötyä ihan niin kuin joka tasolla. Ja varsinkin varmaan tähän aikaan, kun ei ole niin paljon turisteja. Täälläkin paras kuitenkin turistikausi on niin kuin keväästä syksyä. Kun täällä on nyt talvia ja näin poispäin, niin voi olla sitten entistä niin kuin semmoinen helpompi kohde, sit, kun on turisteja paljon vähemmän. No mä mietin sitä, että mitähän ne tekee ne huijarit siellä, jos ei sesonkin aikaa. Että jos sanotaan, sulla on siellä 100 ihmistä pyörii siellä, joiden pääsääntöinen duuni on just yhtään turisteja pyrkkaa. Mitä ne tekee siellä, kun siellä ei ole turisteja? Siellä sitten keskenään Venäjällä joku niin länkkärinäköinen kaveri sattuu ohi, ja sitten siellä hyökkää saman tien 100 huijaria kimppuun näyttelemään matkikohteita. Ei vaan voi olla ajattelemaan, mitä nämä tekee silloin, kun niillä ei ole tätä mahdollisuutta sitä pyrkkaa. Niin. Se ei pystytääkseni siellä oikeasti päivästä toiseen. Niin, sitä mäkin olen kovasti miettinyt, että mitä hän sitten niinku mahtaa touhuta. Että kyllähän täällä nyt tietenkin turisteja on ympäri vuoden, mutta tällä ei nyt varsinkin ilmeisesti tammi-helmi-maaliskuun, niin ukotettavia on huomattavasti vähemmän, niin kai siinä sitten vaan niinku jotenkin päivystellään sitten entistä enemmän ja ollaan sitten niinku, että vaikka tulisikin joku sen näköinen kaveri, joka ei välttämättä niin helposti ole ukotettavissa, niin yritetään ukottaa sitä silti. Mutta kyllä se meilläkin monta kertaa kävi silleen, että kun oltiin Tuomaksen kanssa liikenteessä, niin jos siinä vaikka joku tuli niinku kylkeen kiinni ja
ja näin. Ja sit se, jos se saattoi vaikka huomata, että meiltä ei oikein irtoa mitään, ja sitten jos se näki vaikka seuraavan potentiaalisen uhrin, niin aika nopeasti se siirtyi meidän luota sit sen luokse. Että niin jos se vaikka totesi, että tuolta voisi yhtään helpommin kuin näiltä jätkiltä, niin kyllä ne sitten aika nopeasti myöskin jätti rauhaa, varsinkin jos se löysi otollisemman kohteen siinä. Niin että siinä vanhan kaupunkialueella niitä pyöri paljon, ja sitten siinä Rantapulevardilla. Niin. Tämmöisiä. Sitten siellä oli talvi, ja mä katsoin, että sulla on huppari päällä, ja sä nyt et ole kuitenkaan ihan mikään niin kuin pahin vilukissa. Et paljon siellä nyt sitten on lämmin? No tällä hetkellä täällä on varmaan joku 16, ja muistaakseni kylmin aamu, mihin ollaan herätty, niin on ollut 6 astetta tuolla vuoristossa. Mä ostin tämmöisen marokkolaisen pipon itselleni, ja sit mulla on semmoinen marokkolainen perinteinen semmoinen villatakki tai semmoinen, se oli ihan makea. Mä kävin tinkissä sen torilta, maksoi 11 € loppujen lopuksi, niin se äijä lähti pyytää siitä 350 dirhamia alkuun, se on 33 €, niin lopullinen hinta oli sitten 120 dirhamia, eli noin 11 €. Täällä on mä en ole niin kova äijä itse tinkimään, mutta täällä on taas joutunut vähän niin opettelemaan sitä, ja sit, kun tuntuu, että nämä hinnat lähtee niin ihan poskettomista summista, että helposti voi olla, että 70 75 pinnaakin saa pois, kun vaan jaksaa vääntää niiden kanssa. Mutta joo, kyllä täällä kylmä on niin ollut, että päivisi saattaa olla semmoista reilu parikymppiä, mutta kyllä se illan laskee sinne vähän paikasta riippuen niin 5 ja 15 asteen väliin. Nyt mä veikkaisin, että varmaan lämpötila jotain 16 kieppää. Okei. Tuo kyllä, mun tinkimisestä tuli vaan mieleen, pakko heittää, että neuvotteluvinkki mihin tahansa neuvotteluun ylipäänsä on se, että vaikka palkankorotusneuvotteluihin, että jos sä haluat vaikka 1 000 lisää liksaa, niin sä pyydät ensin 2 tonnia lisää. Se on paljon helpompi lähteä siitä neuvottelemaan alaspäin, niin ihan varmasti sama pätee tuolla. Ja loppujen lopuksi varmaan sitten jos sä pyydät tuplahintaa siitä, mitä sä oikeasti haluat, niin se päätyy jollekin kuitenkin positiivisemmalle puolelle sitä, mitä sä alun perinkään olet halunnut. Et siitä varmaan se 75 pinnaa voi olla varteuttava niin kuin määrä saada poiskin innoista. En mä kyllä paljon itse päässyt tuolla tinkimään, mutta ei vitsimään mä otan ottaa, kun pääsin vääntämään jonkunkaan oikein kunnolla. Katsoa, että kuinka alas se oikeasti menee. No nythän meillä onkin hyvä chanssi taas muistutella katsojia tässä kohtaa kanavan tilaamisesta, koska siinä vaiheessa, kun saadaan tämä kanava kaupallistettua, niin sitten lennätetään Joonas sinne, missä mä ikinä oonkaan sillä hetkellä, ja tehdään podi sitten samasta paikasta, ja katsotaan. Toivottavasti on semmoinen kohde, että Joonas pääsee kunnolla tinkimään vielä kaiken päälle. Niin. 10 000 subaajaa, niin lähdetään mut postipaketissa. Joo, pannaan sut semmoiseen söpöön postipakettiin, pannaan vaan silmäreijät siihen, niin ne voit vähän kurkkia aina ulos, missä mennään, mutta muuten niin ilman ruokaa ja juomaa ja kaikkea muuta tuommoista. 10 000 subaajaa tai Patreonia tai mitä ikinä, niin sit mä kyllä menen jossain puulaatikossa semmoisena eläinlähetyksenä johonkin. Sen mä lupaan. Kova. Joo. Miten sä puhuit, meni ihan ohi toi, että sä kerran eksyit sinne vanhaan kaupunkiin, niin voitko kertoa siitä lisää? No siis siis se homma meni silleen, että Sä pääsit sieltä pois, mutta mitä tapahtui? Joo, siis kyllä mä löysin sieltä siis pois totta kai, mutta siis niinku, mä olin siinä vetämässä livestriimiä, ja sitten mä katsoin, että mä olin siinä niinku tavallaan vanhan kaupungin laitamilla, mä olin niinku lähes menee sieltä niin, mutta sitten mä katsoin, että käännetäänpä vielä tosta ja käydään vähän katsoa, että mitä tuolla on. Ja sitten mä kuljen siellä hönönä selfie-tikku ojossa ja totesin niinku jossain vaiheessa, että mä oon ihan niinku oikeasti hukas täällä. Et ihan sama käydessä mä oikealle tai vasemmalle, niin tuntuu, että menee vaan niinku koko ajan syvemmälle ja syvemmälle sinne niinku vanhaan kaupunkiin. Ja tuntuu, että ei oikein mistään meidän niinku löytyy ulospääsyä. Ja totta kai sieltä sitten yksi tämmöinen huijari taas sitten, yllätys sitten taas tuppautui siinä sitten kylkeen ja oli silleen, että joo, että et sä pääse tuolta ja tuu, että hän näyttää ja kaikkea. Sitten mä kävelin siinä vaan omaa suuntaan ja mä ajattelin, että en mä jaksa sitä huijarin kanssa jäädä tähän niinku tinkiin. Ja sitten se näytti, että joo, että ei kun tonne päin. Ja mä ajattelin, ei kun mä menen nyt tänne päin. Ja no sitten loppujen lopuksi se huijari siihen varmaan joku semmoinen 5 minuuttia, varmaan se pyöri sen mun kyljes kiinni. Ja sitten rupesi näkyy vähän isompaa tietä, että kun sinne vanhan kaupungin tavallaan ytimeen ei pääse niinku autoilla, että sinne ei saa ajaa autoilla. Niin sitten löytyi vähän tommonen isompi tie, missä näkyy autoja. Ja sitten mä sanoin sille jäbälle, että no niin, että mä lähden nyt tonne, että nähdään. Ja siinäkin vaiheessa se jätkä vielä yritti, että et sä pääse sieltä mihinkään, että se on niinku, että no exit, että se näytti vielä niinku siinäkin vaiheessa yritti näyttää mulle toiseen suuntaan, että tuolta sä pääset ulos. Ja sitten kun mä sanoin sille, että mä en muista mikä se jäbän nimi oli, se oli esitellyt itsensä, varmaan joku Muhammed tai Ali, niin aika yleisiä nimiä täällä, niin varmaan jompikumpi näistä. Niin sitten mä sanoin, no niin Muhammed, hei, että hyvää päivänjatkoa, että meitsi lähtee niin kuin menee.
sitten totta kai Muhammedin siinä sitten taas oli selvästi niin kuin auttanut mua, ainakin omasta mielestään siinä, niin pyörimällä siinä kyljessä useamman minuutin ja selittämällä tangerista kaiken näköistä, niin fyrkkaahan se olisi ollut vailla. Ja sitten se haistatti mulle vituskin vielä, se sanoi ihan suoraan, että fuck you, kun mä sanoin sille, että mä en mä vannu sulle niinku rahaa. Niin se haistatteli ihan suoraan päin naamaa. Se ystävällisyys loppui kyllä sitten siihen. Niin, mutta aika monta kertaa sä et jo sanoa sille ei, että niinku, ei ainakaan voi syyttää yrittämättömyydestä. Joo, ei todellakaan. Että kyllä mä sille olin kyllä tehnyt se asia niinku ihan selväksi. Mä en nyt tässä mitään niinku tourguidea tai opasta tai en halua. Tai kun se yritti niinku, kun se huomasi sen mun selfie-tikun ja kameran totta kai tai puhelimen siinä ja huomasi, niinku, kun sekin sen verran tiesi, että se huomasi, niinku, että livestream, että sitten kun se yritti vetää mua kaikkea, tuu tänne kämppää kuvaa ja tiedät se kaikkea, niin en mä halua tietää paljon, mä olisin siitä joutunut maksaa, jos mä olisin joku himaa vaan mennyt kuvaan. Se vaan availi ihan jotain random ovia siellä, niin että tuu tänne vaan kuvaa ja tiedät että... Siis mitä availi random ovi? Se ei kai avaimia ollut joka luukkuun, mitä siinä vastaan tuli. Ei siinä oli vaan jotain semmoisia ovia, mitkä oli auki, että en mä tiedä, kai se tunsi niinku vaan kun omat taskunsa ne kujat, niin se vaan availi, tiedät, välillä jotain ovia, että joo, kato, täällä on tämmönen mesta, tuu tänne kuvaa, joku, tiedät, ompelimoja. Ihan vaan, tiedät, niinku avasi vaan ove, että tässä näin, tuu tänne kuvaa. Mä olin vähän niinku silleen, että mitä tässä niinku oikein tapahtuu. Kyllä, sitähän voisi tullakin aikamoinen seikkailu, jos kerrankin tekisi silleen, että menisi noiden turistiopas-kusettajien mukaan silleen, että no, mennään nyt sitten sinne, mihin sä sanoit, että pyörisi semmoisen kanssa koko päivää ja katsoa, että mitä kaikkea mielenkiintoista siellä mukaan oikeasti on. Sitten kun 18 ompelimoa myöhemmin, niin aletaan pyydä 2,000 euroa vaivapalkkaa tässä päivästä tangerissa. Tämä on kyllä ihan näppärä. Nyt sä saat sitten sellaisia oppinut marokkolaisen soidin tanssin, että sanot ensin 8 kertaa ei, ja sitten kun tulee se tilanne, että sun pitää lähteä ja matka päättyy, niin sitten kun sanoo viimeisen kerran ei, niin vasta silloin saa sitten tämän niinku fuck you-hommelin. Että näköjään, jos jotkut on kuullut neuvoa, että ei kannata kuulla sitä ensimmäistä eitä, niin tuo sentään saa sanoa useamman kerran, niin kun sieltä tulee tämä keskisormi naamalle. Joo, ja siis kyllä mä sitä niin tuossa itse asiassa mietinkin hommaa, mistä just niin kuin sanoit tuosta, että voisi joku päivä pyöriä semmoisessa kämmerin mukana, että joskus jos mulla on oikeasti paljon rahaa, niin sit voisi niinku ottaa semmoisen just jonkun muutaman 100 euron budjetin päivälle ja ottaa vaan yhden semmoisen kämmerin ja katsoa, niinku, että kuinka niinku pitkään se tavallaan jaksaa niinku pyörittää sitä hommaa, että jos vaan niinku heti aamulla tuppautuisi se messi, että näytäpäs vähän mestoja, että lähdetään liikenteeseen ja heittää sille tyyliin vaikka jonkun huntiin sit päivän jälkeen tai jotain, niin voisi olla siis ihan mielenkiintoinen kokemus siinä mielessä, että niinku periaatteessa ne kaverit on ihan niinku duunissa, mutta eihän ne mitään virallisia niinku turistioppaita sinällään ole, että onko se nyt sitten loppujen lopuksi huijareita, niin no mun mielestä ne on huijareita, koska sitä ei tavallaan niinku tuoda alusta alkaen ilmi, että niinku jonkun rahan pitäisi vaihtaa omistajaa, eivätkä he ole vain hyvää hyvyyttään auttamassa, mutta tavallaan silleen, että kun tietäisi sen kuvio jo valmiiksi, ja sitten olisi joku semmoinen... Ne on vähän niin kuin jotain feissareita, tulee antaa sulle se mainosesitte ja saatat sen vastaan, ja sitten mä pyytän rahaa. Joo, että kun olisi semmoinen touhusatainen vaikka euroina, niin pyörisi semmoisen kanssa niin tuo monta tuntia jossain tangerissa ja katsoisi missä kaikkialla, kuinka moneen ompelimoon pääsee ja kuinka moneen kotiin pääsee ja kaikkea tämmöistä, heittäisi vaan sille joku hunti siinä lopussa käteen, niin mä luulen, että se voisi olla ihan tyytyväinenkin. Niin kela saat perus Muhammed, asut siellä tangerissa vanhassa kaupungissa ja siinä kokkailet jotain illallista ja yhtäkkiä sä pölähtää vaan joku kaveri ovet sisään joku saatana länkkärin kanssa, jolla on joku kameratikku ja katsottiin kalsareissa, että mitä tää tapahtuu. Joo, tää Alilla on tässä näköjään poka päällä. Joo, tuu tänne vaan kattoo, kun mä kokkaan tässä kuskuusiin tai jotain. Joo, se voisi olla kyllä niinku tietyllä tavalla ihan autenttinen kokemus. Ja sitten kun sieltä lävähtäisi joku Henkka vielä selfie-tikku kädessä sisään, terve! Mä tulin nyt vähän katsoa, että miten te kokkaatte safkaa täällä ja miten te asutte täällä vanhassa kaupungissa. Niin vielä parempi pistäytyisi sitten se turistioppaa omille kämpille siihen. Mä jään tänne nyt, että vähän niin kuin pelaa sitä peliä kahteen suuntaan, että jos se ei ole ihan tarpeeksi selvä sen niin kuin tavoitteesta tässä hommassa, niin ei itsekään ole. Sitten on silleen, että okei, no mä löysin kaveria, ja sitten oot silleen, että no niin, sä oot mun kaveri nyt, eikö niin? Ja totta kai hän sanoo joo. Paina, että sitten kato vaan perässä, sitten on se, että no niin, että opas on loppu, niin kuin toi opas kierros on loppu, että anna rahaa, niin se on, että ei, tää on vielä mihinkään loppu, mähän tuun sulle kyläilemään. Oot silleen, että sähän lupasit mulle yöpaikaa, eikö niin? Joo, tässä alkaa itse asiassa muuten pläni muodostua, että ei tässä muuta kuin jossain vaiheessa, kun on touhusatku tai 2 rahaa, niin ei muuta kuin takas Marokkoon. Ja tuolla
Mä vaan mietin että tostakin, että mitähän tuo sitten toimii toi, että kai niillä on pakko olla joku diili jotenkin paikallisen poliisien kanssa tai jotain, kun että sitten jos sanotaan, että sä oot oikeasti mennyt jollekin tommoseen, ja se on näyttänyt sulle jonkun kohteen, ja sit sä alkaa pyytää rahaa, ja sä tietysti kieltäydyt, ja niin siitä soittaakin varmaan poliisit, niin mitähän siinä sitten tapahtuisi? Että onkohan joku diili, vai mitähän se toimisi? Toi on itse asiassa... Mä mietin, että sulki on kuitenkin toi selfie-tikku päällä, mikä nauhoittaa, jos sä sanot sille heti alkuun, että en mä tässä pitää rahaa maksaa, niin suohan todistusaineet kasassa siinä, että sä oot saanut ilmaisen opaskierroksen, ja ei tässä mitään. Niin, se on mielenkiintoinen kysymys kyllä, että tuommoista voisi olla ihan mielenkiintoista lähteä joskus kokeilemaan, koska niiden asennehan on vähän semmoinen, että no problem, että you happy, I'm happy tai jotain tämmöistä, että ei ne varsinaisesti tuo sitä esille kyllä siinä alussa missään kohtaa, että siitä pitäisi maksaa siitä palveluksesta yhtään mitään. Toi voisi olla kyllä mielenkiintoinen joskus testata, että mitä sit oikeasti tapahtuisi, mutta sitten taas ehkä tämä Marokkokin on vähän semmoisia maita, että sit voi kuitenkin varmaan, että kun vetää sen tavallaan pelleilyn tietyn pisteen yli, niin sit saattaa olla, että voi käydä aika huonosti kyllä. Niin voi olla, että jos lähtee oikeasti siellä pelleilemään näiden kanssa, ja mä en tiedä, siellä ei varmaan toimi tämmöinen, että minulla on oikeus. Länkkäri vieressä maassa. Joo, ei kyllä länsimainen oikeusjärjestelmä, niin se on oikeastaan maailmalla kyllä aika harvinaisuus, mitä on itse tullut pyörittyä ja varsinkin kuultuu paljon juttuja, niin se on kyllä, se on kyllä harvinainen etuoikeus kyllä länsimainen oikeusjärjestelmä. Mitä itse voisi taas siellä sen muutaman päivän aikana varmaan saat ensikosketuksen kanssa marokkalaiseen safkaan? Joo, kyllähän tuossa on itse asiassa, mä olen aivan rakastunut tuohon minttuteehen, mitä täällä juodaan, ja sit on tuossa tullut syötyä lammasta ja nautaa, ja aika tuommoista että tietenkin possuuhan täältä ei löydy, että mä oon yrittänyt ihan katsomalla katsoa, että löytyykö mistään ravintolasta possua, mutta en ole löytänyt vielä mistään. Ja seuraavaksi pitäisi päästä vuohta kokeilemaan sitten jossain vaiheessa, että sitäkään ei ole ihan joka paikassa tarjolla. Että yhdessä paikassa sitä oli tarjolla, mutta silloin mä söin lammasta, niin täytyy yrittää vuotta vielä löytää ennen kuin lähdetään Marokosta pois. Niin se kyllä kiinnostaisi. Mitä jos me löytyy mesta, missä on menussa vuohenpallit, niin saadaan sitten sun YouTube-kanavalle video siitä, kun Henkka maistaa vuohenpalleja. Joo, kyllä siitä... Joo, kyllä siitä ihan varmasti siis vähintään, en tiedä onko se ihan YouTube-pituinen video, mutta vähintään TikTok-video kyllä ehdottomasti, että jos vuohensäkit jostain löytyy, niin lähtee kyllä testilistalle. Että ei voi maistua pahemmalta kuin se kanan suoli, mikä oli todennäköisesti täynnä sitä itseään, mitä mä maistoin Filippiineille joskus, niin en usko, että voi olla ihan hirveän paljon pahempaa. Noniin. Joo, siis minttuteetä. Toi itse asiassa joskus on päässyt hetkonen tälleen off topic, eikös tämä yksi yhteinen tuttumme koivukyläläinen yökerho-omistaja, eikö se ollut Marokosta? Toi on hyvä kysymys. Mun on pakko sanoa, että en kyllä muista. Että... Se on joko Egyptistä tai Marokosta, niin se on mulle joskus minttuteetä keitellyt. Se on kyllä hyvää. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta eikö se ole mintunlehti ja vettä perään ja eikö näytä sinne jotain sokeria ja kaikkea? Joo, no se paikalliset juo se aika paljon sokerin kanssa. Itse on tullut juotua enemmän ilman, mutta No se on kyllä vähän happamampi kaveri. Joo, mutta siis kyllä se sokerin kanssa varsinkin toimii. Et mä en ole itse asiassa ihan varma, miten sitä valmistetaan. Että onko se jotenkin niin, että periaatteessa että se TNS haudutetaan sinne ensin ja sitten pannaan mintut perään, koska aina kun se kannu tuodaan pöytään, niin ne aina sanoo, että aina hautuu 2-3 minuuttia. Mä oon sitä ihan testannutkin, että jos se kaataa suoraan siitä lasiin, kun ne tuo sen pannun pöytään versus sen, että se antaa hautua 3-5 minuuttia, niin kyllä se mintun maku on huomattavasti vahvempi sitten haudutuksen jälkeen. Joo. Mut siinä on, mitäs muuten sen 3 päivän aikana? Tuliko mitään muita sattumuksia kuin ensikosketus ruokaa ja turistioppaisiin ja muuhun? No ei siinä oikeastaan seuraavassa kylässä sitten, niin siellähän nyt oli tietenkin kaiken näköisiä sattumuksia, mutta meillä rupeaa puoli tuntia olemaan täynnä, niin jätetään seuraavat tarinat seuraavaan jaksoon. Jos nautitte tästä setistä ja haluatte kuulla lisää tarinoita Matkakuume-podcastin merkeissä, niin muistakaa tilata kanava ja
ottaa haltuun. Seuraavaa jaksoa varten, mikä oli se seuraava kylän nimi? Se oli joku Jeff Chow, en muista yhtään, siis tosi vaikea lausua. Kosketusta siihen, kuinka vaikeaa. Tanger sentään menee, eli seuraava jakso on sitten Henkan reissussa Tangerista Chef. Kyllä, sieltä tulee muuten sitten semmoista tarinaa, että oksat pois, mutta jätetään se haltuun seuraavaan viikkoon. Ei mitään, hei. Kiitoksia tästä jaksosta ja kiitos näistä tarinoista. Jäädään me makustelemaan minttuteetä ja vuohenpalleja seuraavaan viikkoon. Kiitoksia. Marokko hiljenee.